Joni mun sunnuutti tästä terve. Tällä kertaa pelataan koneella agar.io. Ei tätähän mä en oo hirveesti pelannutkaan. En tiedä pelistä paljon mitään. Herra jostas. Ei. Aha. No vitsi, se oli vähän. Niin vitsi. Kanada tulee. Eipäs tokka kauan hehe. Meksikö? No voi herra jestas, mä oon taas hyvä. Jos mä otan, että ei varmaan toi mulle syömään, herra jestas. Ei. Nope. No. Okei, nyt me mennään niin isoksi kun pystytään. Pitäis löytää sellainen pallomeri tai sellainen. Se on paljon näitä. No ei. Lola on tulossa mun perässä Facebook. Hehe. Ei lähde täältä Facebook. Tää on mun paikka, hei. Mun paikka. Hus. Nyt pois. Vitsi. Ei. Lola. Eikä tässä on 2. Ei. Ei. Lähde vetää. Sä et tuu tänne. Ei. Ei. Haha. Mukavaa. No. Ei muuten. Ei kai mulle. Ei. Mars. Hus. Ei toi. Ei. Ala isi. Ei. Los Angeles tulee. Ei tukka. No. Taas toi. Ei. Lola. Lähde vetää. No. Ei. Mähän en nyt tällä kertaa mennä sitten. Tällä kertaa me mennään niin isoksi kun pystytään. No oi herra Jeesus, mä vihaan näitä. Hymynaama tulee. Mitä? Mitä? Missä? Anteeksi, Mitä? Ei! Mitä kävi? No, äly. Mä haluan pelaamaan sitä. Ei. Ei. Okei. Antaisiko tää nyt mun pelata? No niin jee. Vihdoin päästiin takas pelaamaan. Ei loppunutkaan tähän sentään tää video. Mennään pelottaa täältä nää 2. Ihan koko olisi äsken häkännyt, mutta jotain kävi vähän. En usko, että olisi häkännyt, kun en mä nyt varmaan ihan takas pääse näin nopeata. Ei kyllä voi olla. Nyt lähden vetää EA Games. No voi kakka, mitä mä menin tekemään. Mä just unohdin ton jutun, että ei. Älä mene isona. Anteeksi mitä? Lähe. Et ajatellutkaan, ei.
Kiva. Tehdäänpä näin. Aika uudestaan tulee. Ei! Okei, nyt mä keksin. Nobojen kuningas. Ei, mitä mä oon tekemässä? No ei! Kakke. Tehdään sit näin team isolla. No. Team USA. Ei. Oliks tässä joku ennenekään? Aha, sinne meni. Ei tonne. Avatar oli siellä, kato Sabi. Se hänet mua syö. Mä selviän elossa. No. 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 Mä selviän nelossa, vaikka mä liikuta sitä. Heh. Antaa tulla. Kato, kun mä jätän, kato tänne. Eli se Tubekon ei onnistu lataamaan, tai epäonnistu lataaminen, tai se niin tuli vähän myöhässä, ei ihan sinä päivänä, mitä se silloin oli. Mutta sain sentään. Siinä todisteet olin tubessa. Tai tubessa, kun... Miten mä nyt? Tubekonissa. Johan täältä nyt löytyy näitä pieniä palloja. Toi ei tule tänne pilaa tätä. Aha, se ei tule tänne puolelle, missä on just näitä enemmän. Turhaan mä laitan. Ei täällä oo ketään. Tää nimi on ihan turha. Täällä ei ole USAta. Ei. Ja moni. Mene sitä. Tee siitä vierestä pois vähän äkkiä. Kiitos. Kiitos. Mene sinne sitä. Minä tuu tänne. Onks tässä seinä vai ei? Hei. Joo. Kato. Hei, tänne näin poikaset. Tänne näin. No tehdään näin sitten. Mennään täältä takaa hyökkään. Saataspa nyt edes yksi tästä. Kiitos. 2 saatiin syötyä siitä. Menee hyvin. Sä et oo tulos tänne, et oo tosissas. Sä lähet vetää vähän äkkiä. Hei, sä et oo tulos, kiitos. Nyt oisko tää mennä? Vois. Tosta. Ei mun tarvii tehdä mitään. Nyt mä en muuta sua menossa noista.
Sä et tuu. No. Tänne näin. Tässä ei käy niin kuin mä pelkään, hyvä. EA Games. En mä tonne viitti mennä. Sä et oo tosissas. Sä et oikeesti oo tosissas. Ei tää mua syö onneksi. Voi. No. Joo niin. Tää video oli tässä. Se oli Nuutti jälleen kerran pitkästä lähes aikaa. Moi moi.